No niin, morjesta kaikille katsojille. Ja oikein hyvää Kalevalan päivää kaikille vielä. Mä en tiennytkään siinä aamulla, että on Kalevalan päivä, niin nyt sitten sen toivotan. Ja saavuin juuri äsken tänne Seinäjoelle ja nyt on taas ihan mukava olla täällä kotona tästä pienen kävelyn jälkeen sitten. Ja ja hienoa, täällä on aika hyvin rakennettu noita uusia kämppiä tohon nyt. Ne on kyllä aika erilaiselta näyttää jotakin kohta tästä Seinäjoen keskustasta. Mutta joo, hyvää päivää kaikille, ei tässä sen kummempaa sitten, kunhan nyt vaan tein tällaisen. Ja laittakaa nyt yläpeukkua tälle videolle ja tilakkaan kanava, jos haluatte. Ja heippa, heippa. Niin, ja palataan tässä lähipäivinä taas sen verran vielä. Samaa tiedotusta teen. Joo, heippa.